No niin, sepä olisi tuota aika toisen purkupaikkavideon nyt ja lähdetään kahtomaan tuota 2007 vuodesta silloin kun eka kerran oli puuautolla täällä ajossa ja siinä on jo joitain paikkoja on ja sitten on 2013 vuodelta on muutama ja loppupää tulee sitten 14 vuodelta. 14 vuodelta sitten omalla autolla, kun aloin ajamaan, niin näkyy niitä paikkoja sitten, niin tässä on 39 paikkaa, kun niitä oli, en nyt pysty selaamaan tuota listaa, vaan 39 niitä taisi olla tässä pompsissa, että vähän vähempi kuin siinä eka pätkässä, kun tässä tulee niin paljon kuvia sun muita siihen, liitteeksi sitten enempi tarinaa, kun näistä muistaa paremmin, kun tuli useita kertoja, jossa paikassa käyttöön. Niin saattaa olla tarinaa jonkunnäköistä aina. Niin, siksi otin vähempi niitä paikkoja tähän rainaan nytten. Ei siinä, lähdetään kahtomaan, miltä se näyttää. No niin, lähdetään mä kahtelemaan näitä pätkiä. 45. purkupaikka Aspabruk, Olshammer ja Vetter, niin tuonne yläreunaan mennään. Ja se taitaa olla Ahlströmin omistuksessa oleva tehas, se silloin käytti niin oikein huonolaatuista havukuittua tämä tehas. En tiedä mikä nykytilanne on. Purkupaikka numero 46. Kars Kuukassa Molvenin sahaa ja käyttää kuusi ja mäntytukkia. Joskus mainihinkin, että se ihan yhtäkkiä muuttui se käytäntö tuolla sahalla, ettei saanut enää puomia pitää pystyssä purkupaikalla, niin tämä taitaa olla ainut paikka, missä on joutunut kääntämään sivuun puomi. Ja voin sanoa, että on autoja. Siellä on aina autoja, kun sinne mennään. Herra 47 sijaitsee Kaastaadissa Stora Ensos Skoghallon tehas ja sinne on ajanut mäntykuittua ja kuusikuittua. Siellä kuusikuitu piti purkaa kahtena eri lajina, harvennus ja päätehakkuu kuusikuitu, ja ne ilmoitettiin ennen purkuumenoa niin konekuskille värikoodilla oranssi ja sininen, ja en kyllä muista kumpi oli kummin päin, mutta näin tiedettiin tuota ja oikealle purkupaikalle siellä. Ja siellä on oltiin kolme vuotta sitten keväällä, niin oltiin kiire apuna pari viikkoa ajamassa, niin käytiin myös näillä Mersulla ajamassa siellä. Siellä tosiaan ja omalla autolla on ajanut sinne useampana eri vuotena. Otterback, Vänerin rannalla sijaitsee tämä ja sinne ajettiin 2,6 metristä mäntyjä kuusi sorvia. ...49. Sövden ase. Tämä oli vähän kahtelussa kartalta, kun oli pikkusen muuttunut tuo maisema, niin tänne on 2007, silloin ajettiin kuusi tukkia junnaan tuohon asemalaiturille ja ne siitä lastasivat vaunuun ne sitten muistaakseni paikalliset autot, jos en väärin muista. Mutta se oli vaan ajettiin se yksi letkä täyteen ja sen enempää sinne ei ajettu. Otterbäckin 100, eli se on siellä sorvipaikan vieressä ja siihen ajettiin kuusi tukkia ja ne pistivät laivaan ne ja jos en väärin muista, niin ne tuli ne kuusi tukit niin Kotkaan. Mutta Suomeen ne tuli kuitenkin, niin muistaakseni Kotka se on. ...51 Enso saha Grumsissa, eli joka on Oslo E18 tietä ajanut, niin ei ole voinut olla näkemättä tuota. Siihen kuusi tukkia ajettiin. No ajettiin nyt tuolla Mersullakin ja omalla autolla on ajanut ja
2007 vuonna on ensimmäisen kuorman vienyt tuon tuolle sahalle. 52 Grumsissa pysytään, mutta mennään Billerud Korsnesin tehtaalle siihen sahan seinänaapuriin ja mäntykuitua ja koivukuitua on vienyt tuohon ja nykyään siinä on ihan uusi tehas, se valmistui pari vuotta sitten. Backhammari, tämä oli Kristiina Hami ihan siinä vieressä, lähdetään Mariestadin päin. Niin siihen viettiin tuota havukuittua. Laatu ei muistaakseni ollut mitään päätä huimaavaa, mutta kyllä ne sinne kelepäsi. Sitten hypätäänkin jo rannikolle. Mennään Ikkesundiin ja Holmeenin tehtaalle ja sinne on ajanut havukuittua ja koivukuittua. Oikein mukava tehas käy ja nopea. Ja älyttömän mukavia mittamiehiä oli tuossa tehtävässä. Ja sitten pysytään samalla pihalla. Siinä oli massatehtaan, siinä ei ollut kuin betoniporsaat välissä. No siinä näkyy havupinot tuolla alareunassa kuvaa. Niin siihen on vienyt joskus täyttöpuina mäntytukkia. Sitten mennään Söderhamiin ja Valviikin tehaase muistaakseni. Olikohan semmonen kuin Rottone vai mikä se oli, joka omisti tämän tehtaan. Sillä toinen tehas on tuolla Sunnen vieressä lähellä Norjan rajia. VG7, Liustalin asema. Ja tämä on niitä paikkoja, missä en ole käynyt yhden ainoan kerran. Vaikka asuttiin tuossa kylällä, niin siltikään ei sen enempää tullut käyty. 58, Edsby, ja oliko se ikkunatehas? Ja tämä oli kans kahtelussa, että löytyy kartalta tämä paikka, kun yhden ainoan kuorma on vienyt 2013 tuonne, ja siitä ilmeisesti on loppunut niin omaa sahaus, ei ainakaan sahalinjaa näppihassa. Myrskysavotolla olleille hyvin tuttu paikka, Södrasel Mörrumi. Sinne ajettiin 3 metristä puuta ja havukuitu, koivukuitu, pyökki. Mitähän sinne kaikkia vietti, en edes muista. Ja tässä oli justiinsa semmonen kuletin kuorimossa, mitä jollain videolla selvitin, että ne pani 2 kolmosnippua rinnakkain ja menivät niinku poispäin kurottajasta ne niput, että ne ei lähtenyt sivuuttaa. Oikein hyvä ja mukava paikka käy. Ja siinä oli erikoinen systeemi tuotta, esimerkiksi tuossa ei mulla ollut koivukuitua kyyissä ja mulla on ollut tuota havukuitua täyttönä siinä. Niin kärryn keskimmäisessä nipussa ei saanut olla niinku sekoitettua nippua, se piti olla aina puhasta yhtä puutavaralajia. Ja tuossa hikuassa niin on purkanut havukuijut tuommoiseen häkkiin nipun päältä, eli täyttöpuut piti aina niin purkaa tuohon häkkiin heti kun tuli vaakalta pois. Etelässä pysytään ja Södran toimipaikoissa ja nyt on Longasjön sahaa. Sinne ajettiin tuota 6 tukkia ja tämä oli siitä erikoinen paikka, että siellä ei ollut konepurkua. Piti itsellä purkkaa ja sillä purettiin tuota pöydälle, jos oli tilaa ja jos auto oli purkamassa pöydälle, niin sai purkaa tuota pihalle ja sinne sai ja pyhää arkea. Aina kun puita löytyi, niin tuonne saa viiä. Oikein mukava paikka käydä. Sitten mennään Pixmoolaan. Tämä oli ihan siinä tuon Longasjön sahan vähän niin kuin alapuolella. Ja siitä pystyi ajamaan kylätietä myöten vähän oikomaan sinne. Niin pystyi sekakuormina viemään, että Longasjön isot tukit. Ja sitten tuonne Pixmoolaan no 2,6-metriset kuuset. Semmoinen pikkunäppärä sahaa, missä ei ollut oikeastaan koskaan kettä, kun siellä kävi. Sitten mennään ihan etelärannikolle ja Nymolla Stora Enso. Ja tämä oli se erikoinen paikka, jos oli ylikuormaa, niin se piti purkaa se
nippu pois vaakalla, tai mitään jälkeen. Ja se piti käydä sitten tuota viemässä sitten yksistään se purettu nippu tuota tehtaas, että niitä ei saanut jättää sinne lojuumaan. Se oli muutettu se homma siellä, kun porukka oli purkanut niitä muutamia kourallisia aina sinne tehtaan tien varteen, niin se oli ollut niin kauhean näköinen se tien varsi, niin ne oli kieltänyt sitten sen homman ja muuttanut tuon käytännön sillä, että jos on ylikuormaa, niin yksi nippu kokonaan pois ja se pitää samantien tuoda sitten sen puretun kahden nipun jälkeen sitten niin toimittaa tehtaalle. Jos tällä viikolla on ollut Karesuona suunnalla, niin tässä on ihan toisessa päässä maata, eli Eeslövin asemalla on jo 6 tukkia sinne ajettiinkaan ne parit kuormat tuonne, en muista enää. Siitä ihan Höörin kylän kuppeista ja komeaa vaahteramehtaa, on julumia puita oli. Polovokin näytti pieneltä niin rinnalla. Hyvä nukkua oli yö tuolla. Sitten mennään vähän tuonne itärannikon suuntaan Tursoosin sahalle ja se oli muistaakseni Södran saha, oma saha. Ja tämä oli erikoinen kompleksi. Eli tässä kuvassa oli tuossa oikealla reunalla oli niin kuin lajittelualue. Eli tukkilajittelu oli siellä. Ja ne tämmöisellä siirtoautolla ajoivat siitä sen kylätien yli sinne toiselle puolelle sahaa niitä tukkeja. Oikein mukava ja nopea paikka käydä sinne ajoon. Varmaan joku kymmenkunta kuormaa. Traaryydissä oli pikkutukki sahaa Södralla, mutta se on lopetettu nykyään. Ei löytynyt enää Google Mapsista, niin mulla piti googlettamaan ruveta se, niin sinne vei mäntypikkutukkia ja se on minun käsityksen mukaan käyttänyt myös koivutukkia tämä saha, mutta se on nyt ihan viime vuosi, en muista ennen sitä päivämäärää, milloin se oli tehty se lehtijuttu, mutta se on kuitenkin lopetettu tuo saha, että se ei ole enää toiminnassa. Ja sitten siirrytään niitä tuonne länsirannikolle ja Göteborgin alapuolelle Varbergiin ja Varbergin satama. Muistaakseni tehtaat oli täynnä ja niitä tuonne satamavarastoon sitten ajettiin. Ja siellähän oli hyvin tutun veristä kalustoa purkamassa kuormia siellä. Eli tältä Virkesfrak Svenssonilta, keltä ostin tämän auton, niin sen lastari oli siellä purkamassa sinne satamapinnoihin niitä autoja. Katsotaan mä tästä videon pätkä pikku. Sitten hilipastaan pikkusen sitä Varbergista Göteborgia kohti ja Södrasel väärö. Sinne vein havukuitua ja sitten on myös vennyt 6 tukkia sinne siinä samassa pihassa. Eli tässä tulee tavallaan niin 2 purkupaikkaa samaan. Niin, siellä oli tuommoinen systeemi, että mittatelineellä oli tuommoiset valotaulut, missä näkyy aina auton numerot ja minkä auton numero tuli tauluun, niin sen mittaus oli valaamis. Elikkä sai lähteä purkkuun silloin, kun tuli oma numero tauluun ja minun numero näkyy olevan tuossa ylimmäisenä. Ja sitten hypätäänkin siihen meikäläisen niin sanottuun kotikylään, mitä pian Ruotsissa omana kotikylänä, niin Halstaviikki ja siellä Holmen paperi. Siihen on tullut ajettua Ei varmaan 200 kuormaa riitä, mitä on tuohon tehtaaseen ajanut. Tämä on just se tehas, missä ne mittamiehet kahto aina monttu aake, kun minä joka vuosi sinne ilmesty aina. Ja ne nimeltä aina sanoo, että jaa, Petri on taas tullut maisemiin, että se on vissiin kiireaika taas puuajossa täällä. Siinä oli oikein mukavat
mittamiehet ja tykkäsin kyllä ajaa tuohon tehtaaseen. Siinä ei ollut koskaan mitään ongelmia. Siellä oli purkoneen miehet ja purkukuskitkin oli kyllä niin mukavia kuin olla ja voipittaa. Perjantai-iltanakin niin jotkut purkumiehet niin ne saattoi sormella osoittaa minua ja näyttivät purkiaukaisumerkkiä, että meinaako se ölperää ottaa. Siihen tosiaan ajanut omalla autolla silloin lastarialta on ajanut myös ja sitten on 6 tukkia ajettu siihen Halstavikin satamaan. Tosiaan niin siinä on tämä kuva on sieltä ja sittenhän minä olin nyt silloin, kun sillä kolmiakselisessa Scanialla oli ajossa, niin olen ajanut silläkin myös sinne. On hyvinkin tuttu ja voin sanoa, että läheinen tehasta. Okei, voin sanoa, että ikävä on tuonne aija puita. Tai ikävä tunne siis, ei ikävä aija puita, vaan ikävä, kun ei saa aija puita tuonne. Uppsala yläpuolella ja Nyypyy Setra. Nyypyy on tuon paikan nimi ja Setra on sahayhtiö ja mäntytukkia käyttää pelkästään. Ja se oli niinkö Holmenin ajossa, oliko se muistaakseni ainut paikka, mihin mäntytukkia viettiin, että tuli käyttyä varmaan lähemmäs 100 kertaa tuollakin tontilla. Oikein mukava ja nopea paikka käy. Ja lähtiessä saa aina ottaa peiliselfien, jos halusi. Sitten lähdetään Uppsalasta tuonne tuon Borlängeä kohti ja Heepyyn kylälle ja sillä Setra sahaa ja käyttää pelkästään 6 tukkia. Sinne ajon tuolla Scanialla silloin ja Astari alta on myös ajettu sinne. Tässä kuvassa näkyy oikein hyvin se, että kuin läheltä lastaria sitä ollaan joutu ajamaan, kun näillä videolla maininkin, että joutuu peiliä käyttämään kylkeä vasten, että soppii lastarin rinnalta ohi. Ja sitten miksi ei tuon enempää ole autossa toloppi, että pystyisi ajamaan enempi nippuja kerralla, niin Carl Hedin ja Grylpon sahaa ja käyttää pelkästään 3 metristä 6 ja mäntypikkutukkia. Eli se on isompaa tai järeämpää, mitä me ajetaan täällä pohjoisessa. Oikein hyvä paikka käy. Grylpon naapurissa Carpenningen ja sitten käyttää 6 tukkia pelkästään ja muistaakseni on saman Carheadinin omistuksessa oleva saha. Erittäin nopea käydä. Ja sitten lennetäänkin jo Arlandan nurkille ja Pirstaverketti ja Fortumin omistama tuo lämpövoimala. Eli sinne ajettiin niitä kuivajaisia, mitä oli siinä, millähän videolla se olikaan. Tuonne vietiin ne haketettavaksi. Elikkä Arlandan lentokentän vastapäätä tavalla. Moottoritievan välissä. Sitten mennään taas siihen Söderhamin nurkille itärannikolle ja se aikaisemman Valvikin tehtaan yläpuolelle, niin Aala Stora Enso sahaa. Sinne ajettiin mäntytukkia ja siellä välillä oli melko tolokuttomat jonot ja hiaspurku. Siellä meni aikaa. Tämä on yksi huonompia sahoja meikäläisen toimituspaikka historiassa. Sitten mennään Kälävielle eli Jeevle ja Skutsääriin ja Stora Enson tehtaalle. Sinne on ajettu havukuittua ja koivukuittua. Oikein mukava tehas ja tavallaan toinen minun kotitehtaasta Halstavikin tehtaan lisäksi. Paljon ajon puita tuon.
Ja kälää vielä pysyyttä ja mennään tuonne Pilleruudin tehtaalle, eli tämä on ihan Jeevilen keskustan kuppeissa ja sinne on ajanut koivuja ja havukuituja. Oikein mukava tehas tämäkin käy, rauhallista käy, ei monestikaan autoja ole. Sitten pysytään melkein Pilleruudin tuon edellisen tehtaan pihalla, mutta mennään vaan siinä semmoisen lahen toiselle puolelle, niin Kastetin saha Setra omistama ja sinne pikkutukkia ajeltiin aika ahkerasti. Noilla molemmilla tonteilla niin ei 200 käyntikertaa riitä mulle. Kuvakollasin videolla, kun oli Tukholman ruuhkista niitä kuvia, niin silloin ajettiin tänne Norrköpingin sahalle, eli Tukholman eteläpuolelle, ja silloin ajettiin tosiaan vain lastarialta, tai silloin kun lastarialta ajon, niin silloin on ajanut tuolle sahalle 6 tukkia. Oikein mukava paikka, kun muistaa vain ajan varata sinne, muuten tuli sanomista. Liikennelupakurssi oli saatu päätökseen ja seuraavalla viikolla hyökkäsi sitten Östersundin alapuolelle ajamaan Rönnistraavarulle puita. Ajoin suoraan tuolle sahayhtiölle ja se oli tuommoinen pikkunen mäntytukkia käyttävä saha. Ja mitenpä muutenkaan, kun pihalla kun on mahdollista purkaa, niin se puretaan sillä mittakopin eteen. Katsellaanpa nyt vähän tuosta Östersundin ympäristöstä noita purkupakkeja, mihin sitä on tullut kapuloita ajeltu. No ensimmäisenä näkyy olevan tuolla valikossa niin Norrskogin saha Östavallissa, ja kuten Google Earthin kuvistahin näkyy, niin se on jo suljettu tuo saha ja sinne ajettiin 6 tukkia muistaakseni. Pysytään Östavallissa edelleenkin, mutta mennään muutama kilometri syrjään kylältä ja SCA-junaterminaaliin. Sinne ajettiin koivu- ja havukuitua. Ja tuolla oli muistaakseni se ensimmäinen kameramitta pilottikokeilu. Ja minähän olin siinä mukana, kun ne kysyivät, että lähdetkö testaamaan sitä kameramittaussysteemiä. Niin minä olen näistä aikaisemmin kertonut, niin tosiaan ajettiin ensin tuohon kameramittaa ja tehtiin se kameramittaus tuommoinen, se on aika alakeellinen oli tuo eka versio, ja mitattiin tuolla kameramitalla ensin ja sen jälkeen ajettiin sitten, niin kuin edellisessä kuvassa näkyy tuolla eessäpäin mittakoppi, niin sinne mittakopille sitten, ja siellä mittamies mittasi ihan normaalisti kepillä kuorman niin aina ennenkin, ja ne sitten vertaili niitä keppimittatuloksia ja kameramittatuloksia, ja siitä se on niinku pikkuhiljaa alkanut kasvamaan tuon kameramittahomma, että aika isossa projektissa periaatteessa ollut mukana, kun se nyt kattaa tuon kameramitta varmaan niin suurimman osan vastaanottopaikoista. Sitten Östavallista vähän pohjoisempään Ongenkylälle ja siellä juna-asemalle vein muutamia kuormia havukuituja. Tuolla aseman pihalla on vaihtanut ilmapussi, niin Volvo, se oli konemies ihmeissä, se kahtoi, että sulle ei mennytkö 42 minuuttia, kun se meni koko projektissa, ja mulla oli silloin tukkia vielä, muistaakseni tuppikuorma, minä kärrykuorman jätin tuohon asemalle ja nupissa oli tukki, niin minä käytin sen tukkinipun vielä maassa siinä samassa aijassa. Purkumies, konemies kävi sanomassa, että hän ei ole tuommoista ikinä nähnyt tällä pihalla. Jälleen saha. 6 tukkia ajettiin tuonne ja muutamia kuormia pikkukylän läpi
ajettiin ja pirun ahtaat paikat, sinne piti tuonne mittapaikallekin, niin siinä asfalttitien varressa jonottaa ja aina mennä mittaa sitä mukaan, kun siihen sopii. Pienin toimituspaikka sattuu viimeisenä tähän videoon ja tämä oli semmoinen kuin Nääsin saha ja sinne ajettiin sitä Rödinssin pikkutukkeja. Sehän käytiin se kuorma mittaamassa siellä Rödinssin isotukkisahalla. Elikkä se missä olin purkanut sen tukkikuorman siihen mittakopin eteen. Siellä käytiin mittaamassa ja sitten en muista paljonko se, olisiko joku parikymmentä kilometriä Östersundiin päin ollut. Siellä oli tämä saha ja ne keräsi tuohon pihalle sitten aina tietyn määrän sitä tukkia tai sillä, että tarpeeksi oli tukkia, niin ne sahasivat pois ne ja ne pistivät taas sammuksi se saha. Ja se oli minun aikana, niin käviköhän se silloin puolen vuoden aikana, niin ehkä 4 kertaa kohan se oli käynnissä se saha. Ei valtavaa ollut se. Sahuu siinä, mutta semmoinen erikoinen ratkaisu oli niillä siinä sen pikkutukki homman kanssa. No niin, nytpä siinä on Raina valmiina ja ajattelin tähän loppuun tehdä tämmöisen pikkusen porkkana videon, niin miltä näyttää tämä editointipöytä, kun 4,5 tuntia, melkein, oliko se kello, 8:30, niin melkein 5 tuntia on värkännyt nyt tätä purkupaikkavideoiden toista osaa. Niin. Mä vapaan tähän screenshot-videon, niin miltä näyttää editointipöytä, kun tämmöisen kokoelman tekee. Lähdetäänpä kahtomaan. No niin, tältä näyttää editointipöytä nytten kun video on valmis. Eli täällähän on kaikki täällä lokerossa, niin ensinnäkin nämä puheosuudet, että kun minä puhun, niin se automaattisesti ne tallentaa tän. No sitten täällä alkaa nämä karttapätkät, mitkä minä olen Google Earthiltä tehnyt. Ja sitten alkaa kuvaliitteet, mitä on omista galleriasta siirtänyt tähän editointipöydälle. Näin. Ja täällä on tämä musiikki sitten. Joku yksi kysyy, että mikä tämä on. Tämä on Epidemic Soundilta Twister Blister, joku Juhan, mikähän tämä on. Näkyykö se tuo nimi tuossa? Ei enää. Juhan Klossner. Siinä on nämä, mistä kasataan tämä video ja no miltä se näyttää tämä aikajana sitten täällä alhaalla. Sehän näyttää tältä. Vai että nippuus, mutta pannaan tuohon mikä on suunnilleen mulla editoijassa sen. Siinä on jonkun verran matsku. Sen näköinen se on tuo editointipöytä. Sitä jää mulle sanomatta se musiikkihomma, että musiikkinauha menee siellä alimmaisena siellä ja se pitää vaan panna desibelit tuolta säätimestä, niin kun minä puhun, niin paan sen miinukselle. Se oli nyt -24 desibeliä oli miinuksella puheen aikana. Ja sitten kun tuli tauko, eli se esittelyteksti seuraavasta purkupaikasta, niin siitä pätkäsi sen tekstin ajan, tai sen kun en puhunut, niin sen välin pätkäsin ja panin sen 0 desibelille, eli se nousee niin normaaliin ääneen se musiikki siinä silloin. Ja taas kun puhe alkaa, niin se tippuu sinne 24 desibeliin se
miinukselle se musiikki, niin sillä tämä niin kasataan. Tämä tehdään niin sillä portaatta, että minä teen nyt, tai minä teen se sillä, että vaan sen, se on mulla valmiina tuolla muistissa se otsikko. Eli siinä on, aina kun minä liitän uudestaan sen otsikon, siinä lukee ykkönen pölkky kuusamo, kun se oli ensimmäinen. Ja minä sen on tallentanut niin semmoisenaan tuonne. Minä siihen vaan muutan järjestysnumeron ja paikan nimen ja sitten vaan se siirtymä, eli sen tummentumaan siihen perään. Ja sitten tuolta videovalikkolistasta niin otan sen purkupaikka, sen karttavideon, liitän sen siihen ja sen perään laitan sitten taas sen tummennuksen. Ja sitten jos mulla pitää kuvia siihen lisätä, niin minä katkaisen siltä väliltä vain poikki sen videon ja siirrän sen loppupätkän sinne eteenpäin ja lisäilen väliin kuvat. Ja puhun, mitä puhun siihen ja sitten venyttelen niitä kuvia, että se tulee niin kuin sen koko kuvan kuvan mittaiseksi niin kuin se puhe siihen. Tai kuvat tulee puheen mittaiseksi. Ja niin edelleen. Ja sitä 5 tuntia. ei tämä sen kummempaa hommaa ole. Tämmöistä mukavaa harrasteluhommaahan tämä on. No semmoista. Kahtakohan videota ja tilatkahan kanavaa ja tilatkahan kamppeita kaupasta. Mulle tuli se, missä se on se harmaa paita, mikä mulla oli päällä. Niin minä kävin sen eilen hakkeen ja ei mitään. Jatketaan ja kiitos valtavasta katselumäärästä. Niitä on tullut ihan valtavasti nyt viimeisen kuukauden aikana. Ja 2 miljoonaa katselukertaa tulee varmaan tuon edellisen videon jälkeen niin täytteihin. Minä kiitän.